Moikka! Mulle on tullut nyt Viivi Jauhiaisen nää kakkupalat vaihdossa. Siellä oli tämmönen viesti. Moi Old LPS, kiitos vaihdosta. Sori käsiala. Ja sulla on hyvä käsiala. Miksi kaikki aina sanoo, että niiden käsiala on ruma? Voi ei, no niin. Toivottavasti pidät kakkupaloista hyvää huolta, etkä vaihda niitä eteenpäin. Vidi. Avaa ekstrat varovasti. Sydämellä Viivi Jauhiainen. Ja tähän on piirretty tämmönen ihana koira. Enkä mä vaihda niitä kakkupaloja eteenpäin. Sitten oli tämmönen ihana koira piirretty. Kiitos. Sitten täällä oli ekstraa, jotka on sun ite tekemiä. Tällainen ihana, olisiko tää ruokakippo, jossa on kaikkea ihanaa. Tuo on tosi hienosti tehty. Sitten oli tällainen leivos. Ihana. Sitten oli 3 tällaista, mä veikkasin, että ne olisi dominokeksejä. Ihania, kiitos tosi paljon. Sitten oli tällainen keittokirja, tällainen aivan ihana. Tänne mä sit ite laitan väliin vielä sivuja, niin tulee tosi kiva. Sitten nämä kakkupalat. Eli tällainen sininen lautanen ja suklaakakkua. Ja sitten tämmönen valkoinen lautanen, tämmöstä oranssihtavaa kakkua, jos on valkoista. Näin. Kiitos tosi paljon vaihdosta. Ja ihanista ekstroista. Moikka!